Moikka ja oikein hyvää uutta vuotta! Nyt kun te näette, tänne on vuosi jo vaihtunut, mutta tänään kun mä kuvaan tätä, on uuden vuoden aatto. Mä ajattelin nyt kuvailla viikon tauon jälkeen vähän sen meidän päivää ja ehkä jutella vähän tästä kuluneesta vuodesta ja ensi vuodesta ja silleen. Mutta ulkona on nyt ihan tosi nätti keli, siellä paistaa aurinko ja kello on nyt 11:30, niin mä ajattelin, että me lähdetään käymään nyt mummulla. Mä ulkoilen siellä Romeo ja Tipsun kanssa ja sitten varmaan vielä myöhemmin käydään kävelyllä Rompunkaan ja sitten ilta ollaankin sisällä. Jos täällä maalla sitten ammutaan raketteja, niin ollaan sisällä sitten Rompunkaan, kun se pelkää. Meillä ei ole mitään sen kummempia suunnitelmia. Varmaan ollaan ja hengaillaan ja katsellaan ehkä jotakin elokuvaa tai muuta. Sitten mä haluaisin tehdä tänään myös sellaisen unelmakartan. Mä oon tehnyt ennenkin sellaisia, musta on kiva tälleen vuoden vaihteessa tehdä vähän niin kuin seuraavalle vuodelle semmonen uusi taas ja katsoa, että onko ajatukset muuttunut tai muuta, niin sellaista mä haluaisin kans tehdä, että jos ehdin vaan, niin se voisi olla mukavaa. Ja sit mulla on yksi toinenkin semmonen ajatus ensi vuodelle, niin mä kerron siitäkin sit myöhemmin. Mutta lähdetään nytten, kun siellä on nätti keli, niin ulkoilemaan ja katsotaan, mitä päivä tuo tullessaan. Oikein hyvää uutta vuotta tosiaankin teille ja tervetuloa viettämään uuden vuoden aattoa tälle videolle meidän kanssa. On kyllä niin nättiä. Täällä oli joku 4 astetta pakkasta suunnilleen. Ja sitten kun on ollut plussalla ja sitten mennyt pakkasella ja satanut lunta, niin auto oli kuin iglu, mutta on se sulanut aika hyvin nyt jo. Mun täytyisi Ramppu laittaa tää koppa sinne autoon ja sitten sut saada tonne taakse ja sitten me lähdetään mummulle. Joo. Mä otin Romeon ruuatkin mukaan, kun se ei taas halunnut aamulla syödä, niin saa syödä sitten Tipsun kanssa. Mutta niin nättiä, mulla on ollut niin ikävä aurinkoa. Ootko sä tosi riemuissaan, kun me tultiin sua kattoon, Tipsu? Joo. Voi sentään teitiä, niin. Tipsu vaan hyppii innoissaan. Niin nätisti kyllä paistaa aurinko. Jussi tulee taas kävellen tänne perässä. Mummu täyttää tuolla puuastioita, niin mä vien ne sitten tonne kuistille. Ensimmäinen puukuorma valmiina ja lähdetään menemään. Oho, mitäs te oikein rymyätte? Oho, nätisti. Mä oikein pystyn ohjaamaan tätä yhdellä kädellä kauhean hyvin vaan. Koitan saada tonne päin kääntymään. Sitten nostetaan nää tähän ja mä nostan nää sitten sisälle, kun mennään sisälle. Noin. Haetaan vielä toiset 2 ämpäriä kanssa. Noin. Ui. Me ollaan oltu täällä nyt jo useampi tunti mummulla ja tultiin uudestaan vielä vähän ulkoilemaan. Romeo on niin iloisena täällä, kun se saa Tipsunkaan mennä. Ja vapaana tässä juosta, niin voi että on kivaa. Mihin Jussi meni? Menikö se piiloon? Jussi meni johonkin tonne taakse. Mummu laittoi vielä kahvia tippuun, niin mennään kohta kahville sitten, mutta ulkoillaan nyt hetki vielä uudestaan, niin on ulkoiltuna. Sitten mä ajattelin, että mä käyn kotoa vielä vähän ennen 6 sitten pienen kävelyn Rompunkaan.
niin jaksaisit olla sisällä. Vissiin siinä meidän naapurissa on joku nuorisoseuran rakettien ammuntasysteemi, niin me ollaan sitten sisällä vaan. Toivotaan, että se ei kestä kovin kauaa. Tässä oli kuulemma eilen nähty 4 ilvestä tässä mummun naapurissa. Ulkoillaan yhdessä täällä nyt. Joo, mihin Tipsu meni? Siellä Tipsu menee. Joo. Tällä on jollakin myrskyllä varmaan tullut puusta oksia alas. Mä kattelin näitä jo yksi päivä, kun mä kävin täällä. Tuliko sä vähän läheltä katsomaan? Tää on kastelukannu. Mä ajattelin, että mä alkaisin nyt tekemään semmoista unelmakarttaa. En tiedä, ehkä ensi vuodelle, ehkä tulevaisuudelle ylipäätänsä. Mutta mä otin tähän vähän sen nytten lehtiä. Ja sitten tässä on jotakin tämmöisiä tarroja ja tämmönen kartonki, niin mä ajattelin tähän sitten niitä liimailla. Ja liimaa ja sakset ja kyniä. Niin mä ajattelin, että se on semmoista mukavaa puuhailtavaa. Kello on nytten 3:15, niin täytyy sitten mennä joskus 5 jäljestä vähän pihalle vielä rompunkaan. Mä ajattelin myöskin, että mä voisin tässä samalla, kun mä askartelen tätä unelmakarttaa tai inspiraatioaukeamaa, mikä onkaan ensi vuodelle, niin jutella vähän sen tästä menneestä vuodesta ja tulevasta vuodesta ja silleen. Ainakin nytten töiden osalta mä oon saanut tänä vuonna tehdä taas tosi monenlaisia juttuja. Oon saanut kuvata tosi monet häät, valokuvata ja tehdä häävideoa. Oon saanut tehdä yrityskuvauksia, niitäkin myös markkinointivideoa ja sitten drone-kuvauksia, valokuvauksia ja sitten saanut myöskin toiselle yrittäjälle editoida hänen juttuja. Sitten on saanut kuvata useammat hautajaiset, rippijuhlat, ylioppilasjuhlat, mitähän kaikkia muita. Vaikka mitä kaikkia erilaisia tapahtumia, henkilöitä, yritysjuttuja. Tosi paljon kaikkea erilaista, mistä mä oon tosi kiitollinen ja oon oppinut uutta. Saanut vähän sen päivitettyä kalustoa, ainakin toi uusi tietokone on nyt nopeuttanut tosi paljon mun editointiprosessia ja oon siitä tosi tyytyväinen. Muutenkin tämä vuosi on ollut ihan hyvä mun mielestä. Ei ole mitään suurempia ikäviä juttuja ollut tänä vuonna ollenkaan oikeastaan. Ja sitten just on saanut viettää läheisten kanssa aikaa ja Roomeon ja Patun kanssa aikaa. Oma hyvinvointi on myöskin mennyt parempaan suuntaan, että jaksaminen on ollut parempaa, on ollut pirteempi ja mieliala on ollut myöskin parempi, on jaksanut paremmin myös henkisesti. Se on tosi hyvä.
Mä haluaisin vielä muutama jutun löytää tähän, mutta kello on nyt 4:15, niin me lähdetään nyt käymään rompunkaa vähän sen pihalla vielä ja sitten mä jatkan tätä sen jälkeen. Kävely käyty, kello on nyt 6:20. Ei vielä yhtään raketin pauketta kuulunut, ihan mahtavaa. Monesti meinaan niitä alkaa kuulua jo ennen kuin niitä saisi ampua, niin kerrankin on nyt tolleen, että ei ole kuulunut. Jussi laittaa semmoiset ulkotulet tähän palaan, niin mä jäin odottamaan tähän. Noin, nytten on ulkotulet laitettuna. Jussi laittaa vielä toiset 2, mutta nämä on ainakin nyt tässä portin pielessä. Me taidetaan lähteä rompunkaan sisälle. Joo. Onko rompu hienot ulkotulet? On. Kyllä mä tykkään enemmän näistä LED-valoista ja jouluvaloista kuin mistään ilotulitteista. Niin. Silloin alkuvuodesta heti mä kävin sen Sanna kunnolla kuntoon elämäntapamuutoksen esikouluvalmennuksen, mikä oli 4 viikon valmennus muistaakseni. Ja se oli semmoinen tosi ajatuksia herättävä ja erilainen verkkovalmennus, mitä mä olin koskaan aikaisemmin tehnyt. Että siinä ei ollut mitään valmiita treenijuttuja, vaan siinä niin pohdittiin niitä syitä, että minkä takia haluaa lähteä tekemään sitä elämäntapamuutosta, minkä takia siinä ei ole aikaisemmin onnistunut ja muuta. Ja mä aika hyvin onnistuin sillä lähteä liikkeelle nyt niin erilaisella asenteella ja erilaisella tavalla kuin aikaisemmin. Mä sain alkuvuodesta painoa reilu 7 kiloa pois ja sain aika hyvin mielestäni niin kokonaisvaltaisesti elämäntapoja parempaan suuntaan. Mutta sitten jossain vaiheessa keväällä mulla ahmintahäiriö meni taas pahempaan suuntaan ja mä aloin ahmia ja sitten painoa tuli takaisin kesän aikana 3,5 kiloa. Keväällä joskus mä aloitin sen ravitsemusterapian, missä mä oon nyt käynyt edelleenkin. Ja siitä on saanut tosi paljon kyllä hyviä vinkkejä ja on saanut mun arkeen sen sellaisen säännöllisen syömisen nytten tosi hyvin osaksi arkea. Ja lisäksi sitten me aloitettiin Jussin kanssa yhdessä joskus lokakuussa lisään liikuntaa, että alettiin käymään yhdessä lenkeillä ja otettiin askeltavoitteet ja muuta. Niin se on lisännyt liikuntaa hyvin ja jotenkin se, että on lisännyt liikuntaa ja saanut ne ruokailut säännölliseksi, niin se on parantanut sitä omaa jaksamista ja sen myötä mä oon taas saanut painoa pois nyt loppuvuodestakin ja nyt tämän vuoden lopussa mä painan 9,4 kiloa vähemmän kuin silloin vuoden alussa, mikä on mun mielestä tosi hyvä ja yritän jatkaa nyt sitten seuraavan vuodenkin samaan tapaan, eli en aloita yhtään mitään dieettiä tai laihdutuskuuria tai mitään muutakaan valmennusta nyt, vaan jatkan samaan tapaan, miten viime vuosikin jo meni. Ja mitä olen löytänyt hyviä työkaluja siihen, että on saanut sen oman ahminnan kuriin ja säännölliset ruokailut, liikunnan lisääminen ja se, että se oma jaksaminen on parempaa, niin silloin menee muutenkin paremmin. Joo, niin se on ollut yksi tosi iso asia kyllä myöskin, että on oma jaksaminen ollut parempaa ja on saanut sitä hyvinvointia paremmaksi monella osaa. No ensi vuodesta sitten. Ensi vuodelta mä toivon, että olisi töitä tasaiseen tahtiin koko vuoden sille, että kun nyt tämä vuosi oli vähän sille vaihtelevasti, että välillä oli tosi paljon töitä ja välillä oli sitten hiljaisempia hetkiä, niin että olisi silleen tasaisemmin töitä ja mukavia projekteja, kivoja kuvauksia, että saisin tehdä lisää hääkuvauksia, ne on tosi kivoja. Sitten mulla alkaa tammikuussa tosiaankin ne ylemmän korkeakoulututkinnon opinnot, tradenomi ideoista euroiksi oli muistaakseni se kaupallistaminen.
se nimike sille tutkinnolle, niin se alkaa nyt tammikuussa. Toivon, että mulla riittää jaksamista nyt panostaa sekä kouluun että sitten töihin. Se olisi ainakin kovasti tavoitteena. Ja mä toivon, että mä jaksaisin tehdä myöskin näitä YouTube-videoita ja että näistä tykätään. Ja niin. Toivon, että tulee kaikin puolin hyvä vuosi, että kaikki läheiset pysyisivät terveenä ja olisi hyvä, ei tapahtuisi mitään pahoja asioita. Ei mulla oikeastaan ole ensi vuodelle mitään semmoisia suurempia tavoitteita eikä lupauksia, että kunhan niin kun olisi töitä, menisi hyvin vuosi, pysyisi terveenä ja kaikki läheiset ja lemmikit pysyisi terveenä myöskin. Sellaisia tavoitteita ensi vuodelle. Toivottavasti myöskin kaikille teille tulee ihan mahtava vuosi. Mä sain ton nyt valmiiksi ja tähän jäi vielä muutamia lappusia, mitä mä leikkelin ja olisin halunnut laittaa, mutta ei vaan mahdu enempää, niin tällä kertaa ei nyt ihan kaikkia sit laiteta. Mutta mä esittelen tätä kohta vähän paremmin ja nyt mä ajattelin, että mä laitan uuniin vähän sen ristikkoperunoita ja makkaraa ja lihapullia ja kalapuikkoja ja semmoista. Yleensä meillä on ollut aina perunasalaattia, ranskalaisia ja nakkeja uutena vuotena, mutta nyt ei ole. Nyt improvisoidaan sillä, mitä sattuu pakkasessa olemaan. Tällaista uuden vuoden ruokaa. Makkarat on umpijäässä, niin ne on tolleen. Mä en saanut niitä irti, hyvä kun sain paketista pois. Mutta kaipa ne siellä uunissa sulaa. Lihapullot mä ehkä lisään vähän myöhemmin sitten, koska ne ei ole jäässä. Mitä Patu? Patu näyttää välillä vähän säikyltä, että en tiedä, onko se kuullut jotakin pauketta ulkoa. Mä kuulin kyllä jo vähän sen ainakin. Romppu ei kyllä ole kuullut varmaan mitään, kun se vaan nukkuu, mutta se on tosi hyvä kyllä. Romppu pelkää raketteja, mutta nyt se on ollut tosi rauhallisesti vielä, niin se on hyvä. Mäpä siivoon tästä näitä ja esittelen sitten vähän sen mun unelmakarttaa teille. Tässäpä tää on nyt kokonaisuudessaan. Lähdetään täältä kulmasta. Täällä, että onnellista uutta vuotta 2025. Sitten mä laitoin tänne jätä jälkesi, koska mä aina miettinyt, että mä haluaisin tehdä jotain sellaista, mistä jäisi jälki seuraaville sukupolville. Sitten opin iloitsemaan pienistä. Niin se, että löytää niistä arjen hetkistä iloa. Ikuinen innostuja. Mä oon just sellainen, että mä innostun aina tosi paljon kaikista uusista asioista. Ja keksin kaikkia uusia asioista, mistä mä innostun. Ja joo, mä oon vaan semmoinen ikuinen innostuja. Bring your spark. Eli vähän tuoda loistoa. Sitten tämä. Elämä helpottuu aika lailla, kun pitää mielessä sen, ettei aina tarvitse pyrkiä täydellisyyteen. Mulla on vähän sen semmoista perfektionismiin menevää taipumusta, niin tätä mä yritän opetella. Helpottuu niin paljon elämä. Sitten tässä hengittäminen palauttaa tärkeimpään, eli tähän hetkeen. Just, että koittaa pysähtyä hetkeen. Täällä on sitten uusi arki. Inspiroidu uudesta, koulun alkaminen, korkeakouluopiskelijan arkea. Eli koska mulla alkaa nyt tammikuussa opinnot, niin nämä on vähän niin kuin sitä. Etsi päiviin hengähdystaukoja. Just, että koittaa pitää semmoisia pieniä taukoja ja pausseja, niin se auttaa jaksamiseen. Täällä pimeiden iltojen valaisijat ja on tämmöisiä kynttilöitä tuolla taustalla. Nämä kuvat meni vähän piiloon, kun oli niin paljon tekstejä. Pienillä teoilla on suuri merkitys. Tämä pätee moneen asiaan. Pidä huolta itsestäsi. Yksikään tapa ei ole parempi kuin toinen. Tällä mä ehkä siihen tarkoitan, koska täällä esimerkiksi tosi monella on kova tarve tulla neuvomaan ja kertomaan, että mikä tapa on paras tehdä mitäkin asioita. Niin mä oon sitä mieltä, että asioita voi tehdä tosi monella tavalla ja ne voi olla silti ihan hyviä tapoja. Niin, tämä on siihen liittyen. Sitten auttamisen ei tarvitse olla monimutkaista, eli niin kuin auttaa voi pienissä jutuissakin läheisiä esimerkiksi. Maukas arki, sitten täällä on vähän tämmöisiä hedelmiä ja valitse vähän paremmin, kahviaika. Vähän niin kuin siihen liittyen, että
Koittaisi syödä terveellisesti ja tehdä vähän parempia valintoja, mutta kahvista en luovu ja herkkujakin aion syödä, mutta sellainen napostelukuriin, eli koittaisi saada ruokarytmit taas kuntoon. Missä mä onnistuinkin viime vuonna jo tosi hyvin, niin nyt taas herkuttelujen jälkeen paluu siihen. Laita hyvä kiertämään. Tämäkin pätee moneen asiaan, niin mun mielestä kannattaa tehdä niin. Sitten täällä on tämmöinen koirankuva. Mä ajattelin, että tämä on vähän kuin Roomeo, kun tämä on valkoinen. Ja sitten tuolla on tommonen joku istutuspussi, koska ihan kohta tulee taas kevät. Me mietittiin jo Jussin kanssa yksi päivä, että mitä kaikkea me voitaisiin istuttaa. Sitten täällä on tämmöinen hääparista kuva. Tämä ei välttämättä ole ensi vuoden haave, mutta ylipäätänsä se on mun haaveena, että joskus vielä saisin pitää kivat häät. Sitten täällä on Save the Date. Tämä ehkä on siihen, että me ei ole hirveästi pidetty mitään treffipäiviä tänä vuonna ollenkaan, niin että jos ensi vuonna koitettaisiin pitää kivointa yhdessä, jotakin kivaa tekemistä. Kesällä ehkä semmoisia matskarireissuja voisi olla. Sitten täällä on maaseudun rauhaa. Tässä on Sastamalasta pari kuvaa keskustasta ja maaseudulta. Rentouttavia hetkiä kotona. Mä viihdyn kotona tosi hyvin, niin sen takia tässä on Sastamalasta yksi mun lempipaikka. Nämä tällaiset sillat tuolla keskustassa. Unelmat kannattaa sanoa ääneen. Mä oon ainakin sitä mieltä, että unelmiin pitää uskoa ja asioita pitää tehdä niiden unelmien eteen. Täällä on Applen merkki sen takia, että mä toivon, että työskentely jatkuu hyvin Applella edelleen. Ja määränpäänä vapaus, niin tää on tavallaan myöskin tähän yrittäjyyteen liittyvä, että saa työskennellä niin kuin vapaasti, määrätä itse ne työaikataulut ja tehdä paljon töitä kotoa tai missä nyt sattuu olemaankaan, sille että pystyy tekemään vaihtuvista paikoista sitä työtä. Ja siihen liittyy läppäri, että pystyy ottamaan työt mukaan. Sitten täällä on matka Rovaniemelle. Mun tekisi mieli mennä käymään Lapissa ylipäätänsäkään. Ja mä haluaisin käydä siellä joulupukin maassa tai mikä se onkaan, niin siellä. Sitten tässä on tämmöinen, että hyvän tekeminen ja auttaminen lisäävät onnellisuutta ja tunnetta oman elämän merkityksellisyydestä. Niin mä haluaisin tehdä enemmänkin kaikkea hyvää ja auttaa muita. Ja haluaisin alkaa lahjoittaa hyvän tekeväisyyteen ja kaikkea enemmän, niin mun mielestä se on vaan tärkeää. Sitten oman näköistä hyvinvointia, eli se voi olla niin monen tapasta, just liikuntakin esimerkiksi, että löytää sen oman tavan, mistä nauttii. Ja ylipäätänsä oman näköinen elämä, niin se on niin kuin mulla se, että jokainen on just sellainen kuin on, oman näköinen ja just hyvä sellaisenaan. Sitten täällä on vähän töihin liittyvää juttua, elämäntapa. Mulle ehkä kuvaaminen on elämäntapa. Arjen juhlaa yrityksellesi. Just, että niinku se työ on sellaista, mistä mä nautin, niin sen takia se on niinku arjen juhlaa, se työnteko. Sitten mä löysin tällaisen media-alan monitoiminainen. Mä koen, että mä oon vähän sellainen, mä osaan aika paljon kaikkea media-alaan liittyvää. Kovaa työtä pitää tehdä, että tulee toimeen. Sitten ihana suvi on täällä, eli kesä. Ja mä oon kirjoittanut tänne loma, koska haluaisin pitää vähän kesälomaa kyllä. Ja elämä on valintoja. Tässä on kanssa Sastamalan vanhan ajan joulumarkkinoilta yksi kuva. Se on mun yksi lempparitapahtuma kyllä, mitä täällä järjestetään. Ja täällä oli ihana koirankuva kanssa ja tämmöisiä lumilyhtyjä. Ja vähän raikkaita hedelmiä. Mukavuutta ulkoiluun ja urheiluun. Niin just se, että ei tarvitse mennä niin tavoitteellisesti välttämättä, vaan niin kuin nauttia. Tehdä semmoista liikuntaa ja urheilua ja ulkoilua, mistä nauttii. Voi hyvin. Se on tärkeää, että löytää asioita, mitkä edistää omaa hyvinvointia. Joo, eli pysyisi pirteänä koko vuoden ja jaksaisi tehdä kaikkea. Vähemmän stressiä. Se olisi tosi hyvä, että saisi niin kuin jotenkin omaa ajankäyttöä paremmaksi, ajan hallintaa, niin ei tulisi stressiäkään niin paljon, kun ei kuormittuisi kaikki työt. Liikkumalla parempi mieli. Se on ihan totta, että se vaikuttaa. Sitten täällä on, että ole utelias ja uskalla kokeilla kaikkia uusia juttuja myöskin. Hyvinvoiva iho, se on yksi, mitä mä haluaisin.
koska mun iho on vähän huonossa kunnossa, niin mä haluaisin saada sen parempaan kuntoon. Ja nyt mä sain joululahjaksi kaikkia tuotteita, mitä mä voin lähteä testaamaan. Hänelle, joka rakastaa hemmottelua, niin mä haluaisin kyllä jotain hemmotteluakin vuoteen. Sitten mä löysin Sastamala-lehdestä tällaisen, että Sastamala tarjoaa kehykset oman näköiselle elämälle. Niin varmasti moni muukin paikka, mutta tässäkin mä halusin keskittyä just siihen, että niin kuin oman näköinen elämä. Että jokainen keskittyisi siihen, että pyrkisi luomaan elämästä sellaista oman näköistä, mistä nauttii ja mistä löytää hyviä juttuja. Sanoinkohan mä kaikki tästä nytten? Kyllä mä luulisin ainakin suurimman osan. Niin sellaisia juttuja. Ja just niin kuin se kuvaamiseen liittyen mä en esimerkiksi löytänyt täältä oikein mitään, mutta että saan jatkaa kuvaamista työkseni ja näitä YouTube-videoita ja myöskin muuta somen tekemistä, niin ne on mulle myös tosi tärkeitä asioita, mitkä haluan pitää. Ja sitten myöskin romppu ja patu ja kaikki muut läheiset. Mä en löytänyt mitään kissakuviakaan, siksi täällä on vaan nyt koiria, mutta yhtä lailla myöskin patu ja kaikki läheiset ihmiset on tärkeitä ja heidän kanssa haluan viettää mahdollisimman paljon aikaa. Tähän määränpäänä vapaus myöskin se, että just kun pystyy kotoa käsin työskentelemään, niin saa olla sit enemmän lemmikkiä ja läheisten kanssa. Mä aion ottaa ensi vuodelle käyttöön tällaisen lasipurkin ja lappusia. Mä leikkasin näitä nyt muutamia tälleen eri värisiä, mutta näitä varmaan joutuu vuoden mittaan tekemään lisää. Mutta silleen, että aina kun tapahtuu joku hyvä asia, niin kirjoittaa sen lapulle ja taittaa lapun ja laittaa sen lasipurkkiin. Ja sitten vuoden päästä katsotaan vuoden lopussa, että mitä hyviä asioita on tapahtunut vuoden aikana. Niin mä näin tällaisen jonkun, en muista oliko Instassa vai missä näin tällaisen videon, niin ajattelin, että mäpä otan tällaisen. Niin tulee katsottua sitten vuoden lopussa, mitä kaikkia hyviä asioita on tapahtunut vuoden aikana. Niin mä laitan nää nytten tänne lasipurkkiin tälleen pystyyn. Ja sitten aina kun kirjoittaa siihen, niin taittelee sen sitten tonne. Niin täällä nyt on jonkin verran näitä valmiina sitten. Mut joo, hyvien asioiden lasipurkki 2025 vuodelle. Mä tulin ikkunaan katsomaan, kun tuolla naapurissa pitäisi alkaa se nuorisoseuran ilotulitus nytten 8. Kello on nyt 8. Pitäisi mennä ihan kohta ottaa ruuat pois uunista myöskin. Jussi meni ulos kattelemaan, mutta mä ajattelin, että mä oon sisällä, jos romppua alkaa pelottaa, kun alkaa pauke. Mä en kyllä tiedä näkeekö tästä yhtään mitään, kun tuossa on noin kuuset edessä, mutta katsotaan, että jos tästä saa yhtään kuvattua. Nyt siellä oli eka raketti. Heti kun mä laitoin kameran pois. Nyt Ramppu kattoo tuo vähän ihmeissään. Ramppu, mami on täällä. Niin, mami on täällä, kuule. Katoksia korvat pystyssä vähän ihmeissään. Ei oo hätää. Kyllä ne vaan siellä vieläkin ampuu. Kyllä Patukin vähän ihmeissään kattoo täällä, että mikä ääni se oikein on. Niin kattoo Patukin vähän ihmeissään, kun kuuluu pauketta. Ja Romppu kattoo korvat pystyssä kanssa. Ja läähättää vähän hermostuneesti. Nyt olisi täällä ruuat valmiina, niin saadaan alkaa syömään. Jussi oli tuossa pihalla katsomassa sitä ilotulitusta, niin se sanoi äsken, kun se tuli sisälle, että siellä taputettiin jo, joten luultavasti niiltä jo loppu raketit ja kello on nyt 8, tai siis 7:10 ja 8 se alkoi, niin se on ihan hyvä. Ei ollut pitkä aika ainakaan. Kyllähän tuolla varmaan siis on ihmisillä vielä raketteja, mutta aika vähän täällä kuitenkin täällä maalla ammutaan, että yleensä ne kokoontuu kaikki naapurit tohon noin ja ampuu siinä jonkin verran ja varmaan sitten joskus puolilta vielä kotona lisää tai jotakin, mutta se oli hyvä, että oli noin lyhkäne.
Mut joo, nyt me aletaan syömään. Mä ajattelin jälkkäriksi ottaa tätä klökiä. Mä lämmitin mikrossa just mukillisen tohon. Ja sitten avaan meidän viimeisen joulusuklaa konvehtirasian. Tän jälkeen on kaikki joulusuklaat syöty. Niin sitten sen jälkeen olisi tarkoitus, että pyritään syömään taas säännöllisesti eikä napostaa tämmöisiä herkkuja. Mä oon kokenut muutenkin nyt tämän vuoden aikana hyväksi sellaisen, että ei osta tänne kotiin herkkuja, koska jos niitä on, niin niitä tulee syötyä kyllä. Mutta että yleensä ei osta, mutta että sitten päättää semmoiset herkkupäivät, kun pitää herkkupäivän, niin sitten silloin ostaa ja sitten syö ne silloin ja sitten niitä ei jää kotiin olemaan. Niin se on mulla semmoinen toimiva keino, miten mä pystyn olemaan sit ilman niitä herkkuja. Niin nyt joulun ajan, tämän vähän reilun viikon, mä oon nyt syönyt kyllä ihan miten sattuu kaikkia herkkuja. Ja en ole kiinnittänyt huomioon niihin säännöllisiin ruokarytmeihinkään niin paljon. Mutta mä päätin sen, että se on ihan sama, mitä mä syön nyt tämän reilun viikon aikana, kunhan mä sitten palaan siihen samaan rytmiin taas, mitä mä oon noudattanut viime vuodenkin, taikka varsinkin niin kuin loppuvuoden sitten kesän jälkeen, niin siihen sitten takaisin. Tänään vielä aion syödä suklaata tuosta vähän, ja mä mietin, että katsoisiko jonkun elokuvan. Täytyy katsoa, tuleeko telkkarista mitään vai laittaisiko sitten netistä tulemaan jotakin. Meillä on Jussinkaan omat kerrokset näistä suklaista, koska sit molemmat saa yhtä monta hyvää. Eihän täällä edes näe mitään, kun on pimeätä. Tossa on Jussin kerros ja tässä mun. Ei näe mitään. Telkkarista ei oikein tule mitään elokuvaa. Täällä tulee vaan PMMP:n konserttia. En tiedä mitä tekis. Sitten on vielä vähän sipsiä. Ollaanko kaikki yhdessä sohvalla? Joo, ollaan kaikki yhdessä. Mitäs tää tuo pelottaa, se oli tuolla piilossa. Täällä alkoi just kummelit telkkarista. Ja Rompukin tuli tähän. Me tultiin käymään vielä Rompunkaan nyt pihalla ennen kuin mennään nukkumaan. Täällä on aika lailla rauhoittunut meininki, kello jotakin 12:30 vissiinkin. Rompu on hihnassa varmuuden vuoksi. Niin saa käydä vielä pissillä ennen kuin mennään nukkumaan. Mä alan lopettelemaan nytten tätä meidän uuden vuoden videoa ja alan lähteä nukkumaan. Jussi jo lähti nukkuu ja pitäisi kans lähteä. Ja mä haluan kiittää tosi paljon, kun katsoit tämän videon. Ja haluan kiittää ihan tosi paljon koko tästä vuodesta. Mä katsoin, että mä oon tehnyt 2024 vuonna 199 pitkää videoa, tällaista tämän tyylistä. Ja sitten olikohan 33 lyhyttä videoa, semmoista shorts-videoa. Niin aika paljon on tehnyt matskua, niin kiitos ihan tosi paljon, että olette kattonut niitä. Koska jos niitä ei kukaan kattoisi, niin en mä tiedä, säilyisikö mulla motivaatio samalla tavalla tehdä näitä. Vaikka sen takiahan mä näitä teen, että mä tykkään tehdä näitä niin paljon. Mutta kyllä myöskin se semmoinen kommunikaatio teidän kanssa on ihan mahtavaa. Mä haluan toivottaa teille oikein ihanaa alkanutta vuotta. Nyt on jo uusi vuosi tosiaan, vuosi vaihtui. Niin oikein hyvää tätä alkanutta vuotta. Ei kai sit muuta kuin, että me nähdään taas sit seuraavalla videolla. Se olisi moi moi!